Eilen oli täysipainoinen ompelupäivä. Seuraa mitä parhainta. Ihanat naiset yhdessä. Ommeltiin, tehtiin jolla tyynyt ranteisiin, ilman tyynyjä. Elämä kuin huovutusta, pieni pistely vaan vahvistaa. Koukku kädessä muistelen äitiä, sinä kirjot taivaalle tähtiä. Teen solmun värjäystä sun kylpyhuoneessa. Lapset miettivät mikä on ton ongelma. Ommeltiin, tehtiin jolla tyynyt ranteisiin, ilman tyynyjä. Onneksi on kuitenkin edessä yksi ystävä, jonka kanssa voi harrastaa vapaa virkkausta. Juodaan litroittain kahvia, pelastetaan maailma.